Viivi ja Tuija ovat testanneet rankkoja duuneja. Tietysti Akira ja minun täytyy myös päästä testaamaan samanlaisia hommia. Me ollaan nyt romun käsittelylaitoksella ja pakko päästä hommiin. Toni, mitä olisi tiedossa? Otetaan auton paalaus ihan ensimmäisenä ja katsotaan, mihin sä sitten sen jälkeen pystyt. No niin, sinne läks. Toivottavasti en riko mitään. Sitten menoksi. Okei. Okay. Jumalyste. Wow! Miten ylös? Ylös. Kyllä se sitten pysähtyy. Vasemmalla kädellä. Ai niin. Mä vaan näytin, mitä ei saa tehdä. Noin. Ulospäin. Lasia päin. Vasen käsi meni sisälle päin äsken, niin nyt toiseen suuntaan. Ei sinne. Ei tänne. Ulospäin. Tänne. Ulospäin. No niin. No nyt. Ja pieni pyöräytys peukalolla. Koura pyörähtää pikkasen. Joo, just noin. Ja nyt lasket alas. Ja koura auki. Nyt auki. Koura vaan auki. Noin, koura auki. Lähet vaan nostaa nyt. Ja nyt oikealla kädellä vedät taaksepäin. Noin. Mun on muuten ihan pakko nyt ottaa selfie tosta autosta, koska mä sain sen tuohon. Vielä vaan. All right! Ja sitten odotellaan, että sieltä tulee pökälle pihalle. Tuli! Kato! Tuolla se on! Meikä tekemä paali! Nyt mä pitäis saada Krisu vielä alas tuolta 5 metrin korkeudesta, mutta mun on pakko myöntää, että mä oon kyllä henkilökohtaisesti yllättynyt hänen suorituksesta. Ehkä hänestä voi tullakin vielä jotain. Sitten laita kone käyntiin ensin! Ai, ei mitäköhän sillä nyt on mielessä. Nyt ei näytä yhtään hyvältä. Aikooko se siirtää ton vielä? Oho. Melkein osuu, mutta melkein ei lasketa. Käännä vaan. Jee, ja Krisu pääsee alaskin vielä. Uhuhu! Uhuh. Tässähän tuli, meinasin sanoa, että tuskan hiki, mutta ei tuskan hikinen, vaan jännityshiki. No, ammattilaisen arvio, arvosana meidän Kristofferille. No nyt kun se kattoo noin orpona tossa, niin 8-. Yes. Hyvin läpästy. Mitäs Krisu, tunnelma? Siis adrenaliinit kyllä nousi melkoisesti tohon noin. Et olipa jännää. Mulla on oikeesti hiki. Eikä siitä oikeesti teistä tulee hiki. Niinpä todellakin. Rankat duunit. Alkaa torstaina 31. elokuuta Subilla.